katos. Taikaradion päälle on kiivennyt 5 sammakkoa. Onko niitä 5? Lasketaan. 1, 2, 3, 4, 5. Niin. Siellä ne istuu kaislikossa ja syö naminami herkkuaterioitansa. Mut sitten haluaa yksitellen hypätä lampeen uimaan. No kun on ensin 5 sammakkoa ja 1 hyppää uimaan, montako sitten jää? 4. Ja 4:stä kun hyppää 1 pois jää 1, 2, 3. Ja kuinka monta jää, kun kaikki on hypännyt sinne lampeen uimaan? Katsotaan, tuu mukaan lauluun ja leikkiin. Pistäpä 5 sammakkoa tänne. Hei, ja Taikaradio, saisko musiikkia? Kiitos! Kaislikkoon. Quack, quack! Nyt siellä on 1, 2, 3, 4. Neljä pientä sammakkoa istui lammen kaislikossa syöden herkkupötököitään. Nam, nam! Yksi lampeen hyppäsi näin oloansa piileksi. Jäi 3 sammakkoa kaislikkoon. Quack, quack! Nyt siellä on 1, 2, 3. No 3. Nam, nam. Yksi lampeen hyppäsi näin oloansa piileksi. Jäi 2 sammakkoa kaislikkoon. Quack, quack! Nyt siellä on 1, 2. Kohta hyppää toinen pois. 2 pientä sammakkoa istui lammen kaislikossa. Syöde herkkupötököitään. Nam, nam. Yksi lampeen hyppäsi näin oloansa piileksi. Jäi 1 sammakko vain kaislikkoon. Quack, quack! Laitetaanko toikin uimaan? Joo. No 1 pieni sammakko istui lammen kaislikossa syöden herkkupötököitään. Nam, nam! Se lampeen hyppäsi näin oloansa piileksi. Ei jäänyt sammakkoja kaislikkoon. Ei jäänyt yhtään sammakkoa. Tämmönen oli sammakoitten uintiretki tänään. Laulellaan taas kun tavataan. Moi moi!